No, omavalvontasuunnitelma on semmoinen suunnitelma ja käytännön väline, millä pystytään ihan käytännössä toimimaan sillä lailla, että saadaan sitä tietosuojaa ja tietoturvallisuutta toteutumaan ja toisaalta vähennetty niitä riskejä, mitkä siihen sitten liittyy. Ihan käytännössä saadaan luotua semmoisia käytäntöjä sitten, millä järjestelmät ja järjestelmien käyttäjät ja ylipäätään tämä henkilö- ja asiakastietojen käsittely pystytään saamaan turvallisesti aikaan ja ihmiset tietää, miten pitää toimia. Että tiedot pysyvät turvassa ja miten kannattaa toimia.